Vielä tuosta levysopimuksesta, mitä te luulette, että se tuo oikein mukana, tuoko se mitään? Rahaa, saadaan ainakin lainat pois, meillä on ihan mukavat lainat. Eli te olette paljon sijoittanut teidän bändiin? Olette. Joo, me ollaan. Voiko mitään sellaisia summia pyöreästi sanoa, vaan luulen, että tuossa runkosetiskin on jo. Niin, no jos kaikki laskee, niin hetkonen jo, mutta siis pelkästään tää levy, niin tuli me oltiin 40 tonnia lainaa ja 20 tonnia, kun saatiin Lusesista tukea. Et siinä on tän levin budjetti. Plus 60 tonnia. Niin, ja sitten kun kamat sen päälle, niin sadoissa tuhansissa jo pyöritään. Niin, mutta on vuosien varrella kerääntynyt. Olisitteko te valmiita jättämään tämän maan kokonaan siinä vaiheessa, jos niinku... Heti kun partio paikalle. Mä oon muuttanut itse asiassa luultavasti pois Suomesta. Mitä? Saa perkele. Et sehän mä oon katsonut mun mielestä suurin osa suomalaisten bändien ongelma on se, että ei lähetä niinku tarpeeksi ahkerasti tonne, kun ei täältä käsi voi mitään tehdä. Että te pisti sitten kuitenkin menemään siis kaiken ja antaisit peliin. En mä sen takia ole lähes täältä diilin takia, vaan sen takia, että mä en vittu maksaa ruisleilasta kahta.